tuntemattoma ongelmana myöskin mun mielestä on se, että mä oon siinä mielessä vähän sellainen elokuvapuristi, että mun mielestä heti semmoinen elokuva, joka rupeaa pureutumaan johonkin tämmöisiin kansallisiin traumoihin ja sitä käsitellään tämmöisen sankaruuden kautta, niin siinä on mun tapauksessa niin se lipsahtaa niin helposti propagandan puolelle. Ja tässäkin mun mielestä uudessa tuntemattomassa, niin mä ymmärrän sen, että Suomi 100 vuotta ja niin edespäin, mutta sitten kuitenkin mä en pysty ajattelemaan elokuvaa muuta kuin elokuvallisena teoksena. Ja tässä suhteessa nyt valitettavasti mun mielestä Tuntematon on, siis uusi Tuntematon, ainoa Tuntematon, jonka olen nähnyt, on elokuvallisesti aika keskinkertainen. Mun on tosi vaikea sulattaa sitä elokuvaa siinä vaiheessa, kun mä rupean aistimaan siitä tämmöistä propagandaa. Ja siis tämän tyyppisen elokuvan tekeminen on mahdotonta. Ei sitä pysty tekemään ilman, että siinä on semmoinen niin kuin tietynlainen propaganda vire ilmassa. Kyllä. Mutta se on myöskin ollut sitten, että millä tavalla tämä on aiheuttanut keskustelua, multakin kysyttiin sitten, kun mä suhtauduin kriittisesti tähän elokuvaan, että etkö sä sitten arvosta veteraanien työtä. Ne on kaksi eri asiaa kyllä. Mun mielestä tämä on se yksi syy, minkä takia tämä on just nimenomaan tehty Suomi 100 vuonna. Ja mä oon aina suhtautunut siihen sillä tavalla, että siinä mielessä Tuntematon ja suomalainen elokuvan tekeminen on siinä mielessä mun mielestä hyvää, että niillä ei ole ongelmia tavallaan tappaa niitä sankareita. Että jos menee Hollywoodin niin kuin pahimpiin esimerkkeihin, niin kuin Steven Seagal lukee sopimuksessa, että hän ei saa missään tapauksessa kuolla, eikä hän saa oikeastaan edes hävitä kenellekään. Lukeeko? No joo, siis koska hänellä on ainakin siinä vaiheessa, kun hän teki vielä elokuvateatterielokuvia, niin hänellä on yksi ainoa elokuva, missä hän kuolee. Joo. Executive Decision. Ja siinäkin, niin hänen piti kuolla silleen, mä kerron nopeasti tämän vaan, sehän menee sillä tavalla, että se on tämmöinen erikoisjoukkojen johtaja, joka menee, ne on kaapattu lentokone ja sinne tulee toisen lentokoneella siihen kiinni, siihen lentokoneeseen, niin kuin salaa menee sinne sisään. Se on Kurt Russell pääosissa ja Seagal esittää tätä joukkueen johtajaa ja sitten just siinä vaiheessa, kun on kaikki kiipeämässä sinne sisään, niin se alkaa hajoamaan se tunneli näiden kahden lentokoneen välillä ja Seagal jää sinne pitämään sitä tunnelia jollain tavalla kasassa, että kaikki muut pääsee. Ja sitten se kuolee näennäisesti sillä tavalla, että se hajoaa se tunneli ja hän lentää sieltä pois. Listen to me! Listen to me! Someone has got to close the hatch now or we're all gonna die! Do it now! We're on ice pressure! Colonel! We're not gonna make it! You are... Alun perin hän piti ilmeisesti kuolla sillä tavalla, että hän saisi luoden nahkansa tätä muuta vastaan, mutta siinä vaiheessa Seagal oli sanonut, että ei. Että tässä tapauksessa, että hän lentää sinne niin kuin ilmavirtaan, niin on vielä mahdollista, että hän on elossa. Totta. Tässä on executive decision osa 2, jossa sitten nousee jostakin joesta. Joo, mutta siis tähän se menee. Että sitten tavallaan sen oman tähtikultin tai hybriksen tai egon tai minkä tahansa varjelemiseksi niin tehdään tämän tyyppisiä juttuja. Joo. Suomessahan tämmöinen ei käy ja se ei muutenkaan sovi suomalaiseen mielenlaatuun. Että nämä hahmot, jotka kuolee yhtäkkiä, että rakennetaan tavallaan joku hahmo, mitä Tuntemattomassakin tehtiin tosi paljon. Että siinä oli rakennettu tämmöisiä persoonia ja sitten ne erinäisissä kohdissa elokuvaa niin pääsee hengestään. Se antaa sille kyllä enemmän semmoista niinku autenttisuutta ja sä et ole katsojana silleen, että sä, niin kuin esimerkiksi just se, että Rokka ja Henki, niin sä et katsojana voi olla varma, että mitä näille hahmoille käy. Ja se on hyvä asia. Niin on. Mutta et sitten se tavallaan liittyy myöskin siihen, että tähän niinku sankarimyyttiin. Koska mitä sä just sanoit siitä, että nämä tyypit, jotka meni sinne, nämä sotilaat, ne ei erityisesti nauttivasti. Ei kukaan, ei siis värvätyt sotilaat. Niin hyvin harvat niistä oppii nauttimaan sodasta. Ne joudutaan
niin kuin laittamaan semmoisiin paikkoihin, joissa on kylmä ja märkä ja ei olla kotona, ei ole, niin kuin on uusia tyyppejä ympärillä ja koko ajan joutuu pelkäämään sitä, että kohta saa napin ottaa ennen kuin edes tajuaa sitä millään tavalla. Mm. Sun sota on karmeaa. Mm. Kyllä. Ja nämä tyypit joutuu tekemään sitä väkisin. Ja sen takia semmoinen niin kuin sankaruus, että et just sanotaan sitä, että eikö sä ymmärrä tätä niin kuin veteraanien sankaruutta tai jotain, mutta ei ne tyypit halunnut siellä olla. Mm. Ne teki sen takia, että se on pakollista. Ja sitten vedotaan hirveästi myöskin siihen, että joo, tämä nykypäivän vellihousu sukupolvi, että ne ei tuohon samaan pysty. Mä oon eri mieltä. Ihmiset pystyy yllättäviin asioihin silloin, kun niiden on pakko pystyä siihen. Jos se vaihtoehto on siinä, että okei, että pääsee Siperiaan, tai sitten niin kun pistää hanttiin, niin valtaosa ihmisistä on kuitenkin siinä vaiheessa valmiit pistää hanttiin. Kyllä. Voi olla, että jos tämmöinen samanlainen tilanne syntyisi nyt, että itäraja yli marssittaisi, niin Suomessa olisi ehkä enemmän semmoisia tyyppejä, jotka ottaisi ensimmäisen niin kuin lentokoneen helvettiin Suomesta. Se on mahdollista. Se on mahdollista. Mutta mä en usko siihen, että se olisi mitenkään semmoinen, että kaikki vaan ottaisi ja lähtisi. Jaha, nyt ne tuli, lähdetään asumaan johonkin muualle. Niinpä. Vaan kyllä mä luulen, että se todellisuus, okei, siis nykyään sodankäynti olisi myöskin semmoista, että todennäköisesti niin kuin meitä jyrättäisi ihan eri tavalla. Että tulisi vaan jonkun venäläistä teknikon rakentamia droneja, jotka rupesi tiputtumaan pommeja meidän niskaan tai jotain muuta vastaavaa. Tai sitten tulisi vaan joku iso jysy. Mutta en mä usko, että se asenne sitä kohtaa, että me ollaan vaan valmiit nyt niinku paljon enemmän valmiit silleen, että welcome our new Russian overlords. Mä luulen, että se enemmän on sitä niinku, ja tähän kohtaan ehkä voisi laittaa se insertin, minkä mä en tiedä, katoit sä sitä, Bill and Ted's Bogus Get Journey. Get down and give me infinity. You stupid, pathetic, craven little cretins. Dad, there's no way I can possibly do infinity push-up. Maybe if you listen to him girly style. Jokers! You petty, base, bully, bullet, bugger billies. You're not strong! Niin se pointti on enemmän ehkä sitä, että koska nykynuoriso, nykyään ihmiset on kasvanut semmoisessa ympäristössä, joka on huomattavasti anteeksi antavampi kuin mitä se oli tuolloin. Et tuolloin se oikeasti useimmat ihmiset teki töitä ulkona kauheissa olosuhteissa niin kuin vuodesta toiseen. Ja semmoinen, se vähän niin kuin semmoinen jatkuva ankeus, johon tottuu, niin kasvattaa erilaisia ihmisiä kuin se, että elämä on sillä ihan jees. Että on lämmintä ja kaikki on ihan siis työt, mitä tehdään, on erilaisia. Mä luulen, että siis se reaktio olisi sama, mutta se, että olisiko se reaktion tehokkuus sama, niin se on sitten eri kysymys. Joo, ja onhan se tietysti ihan selvää, että aika monille, esimerkiksi just puhuin tästä, niin meillä on kuitenkin vielä isovanhempia, jos isovanhemmat ovat engissä, omani eivät ole, mutta meillä on isovanhempia, jotka ovat eläneet. Mun äitini on syntynyt keskellä sotaa ja hän on sitten taas elänyt nuoruusvuotensa siinä pula-aikana, jolloin se sodan varjo on ollut hyvinkin käsin kosketeltava ja sitä kautta on saanut sitä kuulla. Ja sitten just nämä vähenevä määrä veteraaneja, jotka sitten kertovat näitä juttuja, niin joo, mä ymmärrän sen, että joo, kyllähän mä sitä uhrausta sinänsä arvostan. Mä vaan on eri mieltä siitä, että tässä olisi kyse mistään vapaaehtoisesti. Niin mä oon täysin samaa mieltä tuosta. Niin kuin mitään Simo Häyhä-osasta. Joo, siis mä oon ihan täysin samaa mieltä tuosta, että ei se siis. Ja mitä kommentteja mä oon itse lukenut veteraaneilta, kun tulee tämmöistä niin kuin todella epäjärkevää sotakiihkoilua jostakin suunnasta, niin ne yleensä sanoo siihen, että niin kuin kuulkaa, että kyllä se rauha on aika paljon kivempaa, että ei sitä kukaan tykkää. On siellä, totta kai on niitä ihmisiä, jotka tykkää siitä. Ja se nyt on sitten asia erikseen tämmöistä, niin kuin ne on se marginaaliryhmä, jotka vaan niin kuin on niin hyviä jossakin tietyssä asiassa. Ja en mä tiedä, tykkääkö nekään sitten loppujen lopuksi enää siitä kuitenkaan loppuun.